Terve ja hyvää pääsiäistä. Ja muistakaa tämä ensinnäkin alkuun. Herra Jeesus Kristus kuoli ristillä syntien puolesta. Kuoli ja haudattiin. Ja on se 3 kirjoitusten mukaan. Jokainen, joka huutaa Herran nimeä, pelastuu. Usko Herra Jeesuksen Kristuksen, sinä pelastut. Arvostan tämmöistä uskon kautta, ei itsestäni Jumalan lahjassa, että yksikään kerskaisi. Sanotte vaan, että kaikki synnyt anteeksi, että tämä helvettiin pitää Jeesusta pelastamaan, se on sillä poikki. Kato. Jeesus tuli Jumalaan, joka tuli lihaksi, niin kuin neitsyt Marjasta. Kato. Eli synnittämä elämä maksoi kaikki synnyt. Kyllä. Ja nyt puhutaan sitä Jeesuksen Kristuksen virheettömästä voitosta. Mikä ihmeen virheet on voitto tässä kysymyksessä? Kun monesti mietitään näitä asioita, vaan että vuosikausia tätä miettinyt tätä juttua, että haluan sen kertoa, mitä sanoin. Itse asiassa yöllä tuli ihan hyvin mielessä niin purettua tämä yhtälö niin kuntoon. Ja miettii sitä, kun syntiongelmahan alkoi maailmassa, kun Aatami ja Eeva oli puutarhasliikkeen. Niin käärme saatanan muodossa, tai siis saatanan käärmeen muodossa, houkutteli Eevaa syömään sitä hedelmän puusta. Ja siinä oli sellainen pointti, että justiin houkutteli sitä sillä tällä tavalla, että niin kuin epäilemään Jumalan sanaa, tiedätkö, Eevan se, että no ei, suurin piirtein, just katsokaa Genesiksestä, kun ei saako Raamatusta mieluiten, on leikkaantu puhdas Jumalan sana, niin just puhuu siitä, että joo, että ei käy näin, ei käy noin, että tuo tietää, että vaikka mitä tästä Jumalan kaltaisen suurin piirtein, vaikka mitä selitti sinne kaikkein epämääräisesti. Niin kun jätti pois lihat Jumalan sanaa, niin Aatami, kun Eeva rankesi syntiin, niin sitten houkutti Aataminkin lankeamaan syntiin. Aatami, niin kun olisi vaimonsa. Ja se oli siinä. Ihmiskunta niin lankesi niin syntikiroksi, sen takia, että kuolematta ja muuta. Yhteys Jumalan niin katkesi. Tiedätkö? Ja sen takia meidän täytyy, se on Johanneksen evankeliu, täytyy syntyä uudestaan, muuten Jumalan valtakuntaa nähdään. Ja sitten tuolla raamatussa on myös tämmöinen juttu, että uskon, että hän antaa voima Jumalan pojiksi tulla. Tiedätkö? Se on just se pointti, että kun ihminen on niin naturaalitilassa, niin ihmiselle ei ole yhteyttä kato Jumalaa. Että on niin poikki se tila. Se tila on niin kuin poikki. Että kun raamatussa on pelastettu, että isästänne perkeleestä, eli saatanasta. Niin kun ihmiset tulee se syntiluonto, ihminen kun korruptoitu. Kun ihminen on kolmiyhteen luomassa sieluruumishenki, niin kuin sieluruumishenki, niin kuin fyysinen, henkinen, hengellinen, niin ihmisellä ei ole niin kuin pelastuttu ihminen, ei ole niin sanottu yhteyttä niin kuin Jumalaan, tiedätkö. Kun ihminen uudesti syntyy pelastuu, se saa uuden luonnon, niin kuin hengellisesti se on tuosta niin uusi hengellinen, joka ei voi tehdä syntiä. Siis risti voi tehdä syntiä, mutta se uudesti syntyy luonto, se on synnitys, mikä tulee Jumalasta, tiedätkö. Uudesti syntyy luonto. Ja se, mikä ihmisen vakiona, mikä ei ole pelastunut, se syntiluonto, saatanan luonto, mikä kyllä jää ihmiseen, kun ihminen on pelastunut, mutta sitä pitää vastustaa, tiedätkö? Ihminen pitää syntyä uudestaan, kato. Ei voi katsoa se uudestaan, jos on niin Jumalan valtakunta. Pitää saada uusi suhde Jumalaan. Sen takia ihminen ei voi menettää pelastusta, eikä ihminen voi mennä helvettiin, vaikka mitä syntiä tekisi. Tulee vaan rangaistuksiin maan päällä ja menettää valkintoa taivassa. Sen takia ihminen on uudestaan syntynyt uusi luominen. Ihminen tekee syntiä, sitä sammakkoutuu. Pelastamatta ja pelastamatta. Samalla tavalla ihminen ei rikollisestakaan tule haitaria tai pilvenpiirtää tai pingviiniä, jos tekee jotain pahaa. Se on rangaistus, se on kristittykin, se on ristittykin, jos tekee syntiä, niin sitten menettää palkintoa rangaistusta maan päällä. Kyllä, taivassa menettää palkintoa, niin kuin tuomioistuin. Siinä on se pointti, kato. Ja pointti on, kato siinä, kun se syntyy luonto, niin siinä on pointti, kun Raamattu opettaa tosi ovelasti, mikä se niin kuin synti, niin kuin se pointti siinä synnissä, kato, oli oikeasti. Mikä se synnin pointti oli? Just niin kuin tässä tulee se, kun Saara niin kuin, on erityisesti korostaa, se pointti oli, kato siinä, että saatana teki se epäilyksen siemeni. Puutarhassa, niin synnin perimmäinen olettamus on se, että joku niin kuin halutaan jotain niin kuin Jumala ei niin kuin, anna. Niin kuin, sellainen, niin kuin, se on sellainen juttu, tiedätkö, mitä Jumala ei sulle tarkoittaa. Se niin kuin Aatami ja Eeva niin lankesi, niin söi sitä puusta, niin kuin hedelmä. Niin kuin hedelmä, niin sitten tuli sitten hyvä ja pahantempo, sitten tuli tämä syntiongelma. Tiedätkö, kun oli Jumalan kapinut. Saatana nyt tämän niin kuin epäilemään niin kuin Jumalan sitä sanaa, niin kuin, että niin kuin mikä niin kuin riitä. Ja saada niin kuin jotakin, tiedätkö, että sulla ei ole. Se pointti, kato. Joku puutostauti, niin sanottu, että ei ole hyvin, mitä se on. Joku tyytyväinen, missä se on Raamatun Kooran kapinoita Moosista vastaan, vaikka mitä, ja vaikka mitä, että aina niin kuin Juudaskin kaavalti Jeesuksen hoperahoista. Ei edes kultarahoista, edes kultainen ei auttanut mitään, mutta synnyn mä, mutta kumminkin niin aina niin kuin on kapina, tietysti. Ja Raamattu opettaa tosi mielenkiintoisesti, että ihmisen silmät, niin kuin, ja miehen silmät, ei koskaan niin kuin täynnä. Jopikin sanoi, että ei sopimuksen, että katso niin kuin niin kuin naisen päälle ja muuta, niin se on pointti just siinä, kato, silmien kanssa opitein. Siinä on pointti just se, että oli mikä saa synti, Raamattu, ihmisen silmät ei ole koskaan täynnä. Eli ihminen on semmoinen, synti on semmoinen asia, mikä ei koskaan tyydytä ihmistä. Jeesus puhuu Raamatussa semmoista niin asioita, niin kuin se on hyvä esimerkki, seksuaalisyntiä käytetään monesti hyvissä Raamatussa esimerkkejä, mutta yksi hyvä esimerkki on
semmoinen Raamattu aina oli siellä kaivolla. Eli vaikka minkälaista, kuinka monta miestä oli, ja se mies, mikä se oli, niin ei ole se aviomies, muuta hirveätä irstailla ja muuta, niin se puhui ja on siinä niin kuin kaivosta niin kuin vettä. Niin se katon vesi ei tyydyttänyt, niin juona uudestaan. Ja sitten puhui kaikki rikkaiset kuvia, että Jeesus on se elämänvesi, kun juo, niin se katon tyydyttää, sammuttaa jano, ikuinen vesi. Niin synnin justiin se idea on se kapina, että niin kuin mikään ei katon riitä. Mitä enemmän tekee syntiä, sitä enemmän pitää saa syntiä, että mikään ei koskaan tule riittämään synnissä. Eli pointti niin pelastamatta onkin hallitukselta niin pettäytyvät pahemmiksi, että pettäytyvät itsekin. Ja just kaikki, kun katsoo yhteiskunnan niin rakennetta, niin syntihän niin lisääntyy koko ajan. Niin synnillisyys, niin ihmiset uskoo entistä vähemmän Jumalaa niin yleisesti ottaa. Että synti niin oikeassa raamatun jumalaisesti harhaopit jyllä ja kaikkia outoja ilmiöitä, väkivaltaa ja perversioita ja kaikkea tämmöisiä. Mä ajattelin, että se alkaa mennä parempaan suuntaan, niin kuin, tota, jossain mielessä mennä parempaan suuntaan. Niin se on yleinen moraalinen, hengellinen tilakato. Niin synti niinku vaan ääri-ilme, että kaikki on silmätyä. Roomalaiskirjassakin, kun se on hyvä lista ensimmäisessä luvussa, kannattaa katsoa, kun se on Roomalaiskirjan ensimmäinen luku, niin ihmiset, jotka ei kiittänyt Jumalaa eikä ylistäneet, että Jumala päästi häpeellisiin himoihin, niin se olisi paljon kaikki suunnilleen heinäseivässä kaliberin juttuja, kaikkea epäjumalia ja liskoja ja kaiken maailman eläimiä, niin päin. Niin se on se pointti, se sopii muuten evoluutiota ja muutenkin hyvin eläimiä paljon, minä haluan mennä muuten näin sivuhuomautuksessa. Eli evoluutio ei ole totta Jumalan luonut maailma, totta kai. Niinpä, kuudessa päivässä seitsemän lepäs. Niinpä, mutta kannattaa muistaa, että just se, että ihmisen niin että se kiittämättömyys ja Jumalan ylistämättömyys, niin se on se pointti, just, kun ihminen ei kiitä Jumalaa, eikä se ylistä, ihminen haluaa vaan lisää jotain asioita, niin se tekee se just, että me haluaa uskoa ja pelastaa, että se on, kun tämä syntii. Niin pointti on just, pointti on se, että Jeesus Kristuksen työ, mikä niin kuin Jeesus Kristuksen työ on, niin se on riittävä kato. Se on se virheetön voitto. Jeesus Kristus oli synnittämällä, se maksoi kaikki, se ei koskaan mikään houkutuksen antanut perissä. Ei mietinyt, syntihän on niin kuin houkutus, temptation kato, houkutus. Ja kaikki nämä temptation-aisilla, niin tässä tulee tosi törkeät sairaat ohjelmat niin kuin houkutus kato. Niin se on kuin missään alueella. Voitte just katsoa siinä, että niin kuin, jos houkutuksella ei ole mitään arvoa, niin siinähän niin kuin, siinä ei ole mitään arvoa. Mutta jos houkutus ei vetoa johonkin, niin se ei mene millään niin kuin, mukaan siihen houkutukseen, tiedätkö? Niin siinä on se pointti, kato. Että jokainen ihminen, joka tulee houkutetuksi, tiedätkö, niin siinä on se houkutus on se, että se on houkutus omissa himoissaan. Niin kuin omissa himoissaan se, ja himo, kun niin kuin, ne menee loppuun saakka, se tulee syntiä, synnistyy kuolema. Siinä on se pointti. Jokainen ihminen tulee houkutetuksi, ja kaikki on syntiä tehnyt Jumalan kunnianvalla, ja yhtään varmasti ei ainoastakaan. Kaikki tulee houkutus omissa asioissa mukaisesti. Eli pointti justiin siinä on, että Jeesus Kristus oli virheetön voitto. Jeesus Kristus ei koskaan langennut syntiä. Jeesus Kristus voitti kaikki synnit meidän tähän. Ei koskaan tehnyt mitään syntiä. Ainoa, Jeesus Kristus on ainoa, joka on ollut syntiä, koska Jeesus Kristus on salaparasti Jumalassa salaparasti ihminen. Nyt on neitsit marjasta, tietsä. Niinpä. Ei niin sanotusti ihmisen siemen, niin kuin sillä tavalla niin kuin ihmisen. Tiedätkö, mitä tarkoittaa, että niin kuin miehestä. Niin kuin Jumala, niin kuin pyhänkin teki neitsit marjan raskaaksi, kyllä. Neitsit, niin siinä on sitten pointti. Siinä on tämä pointti. Ja se on nyt virheitä, vaan se ei käynyt kertaakaan. Niin ristittynä tai pelastumattomana, niin siinä on mitä huolimman, mitä saatana tarjoaa ihmiselle. Sitä kannattaa ottaa vastaan, sitä kannattaa vastustaa, niin kuin vasta kun veride saakka, niin on se mitä tahansa syntiä. Se, rauhoittakseni se on huori tekemässä hyvin, että josta pakoo, se on hyvä pointti esimerkiksi, mutta muutakin syntiä, ja varoittaa katkeruuden juuresta vaikka mitä. Se on ihan mitä niin kuin näitä pointteja, vaikka minkälaisia pointteja, tiedätkö, eri synnejä luota, eri tavalla luetellaan, niin se on sitten pointti, kato. Pahuuden voitto, se virheetön voitto. Kukaan ristitty ei ole synnitä, ja kukaan ei voi olla täydellinen. Mutta se on kysymys, kato, jos on kasvimaa, ja sä kasvat kasveja vaikka tai jotain tämmöisiä, mitä, tai jotain sun kasvaa siellä vaikka. Niin jos se rupeaa sieni kasvamaan, niin eikö saa yhdessä sienen pois sieltä, vaikka torajyvää, kato. Torajyvää on semmoinen sieni, ja sitten on ihan hulluksi, kun sitä syö tällä. Niin torajyvää, sä heität ne torat sieltä pois sieltä, kato. Mä olen ihmisenkin elämässä, tiedätkö, jos tulee niinku pelastamattoman ihmisen, pitää ottaa Jeesus Kristus vastaan henkilökohtaisesti, mä pelastan siltä lähtee. Vai syntiä ristiä pitää vastustaa tästä syntiä vastaan, niinku ei itse oletuksia, vaan se synti aina hyvistä sieltä pois, niinku syntiä Jumalan tasossa, niinku eteenpäin mennä sieltä pois. Kaikki torajoivat, niin voi nykyä sieltä pois, kun mennä eteenpäin Herrassa, että niinku kasva sitä, semmonen valtava niinku linnu tossa ja muuta. Ja pointti on just siinä, kato. Niin pitää uskoa sitä valhetta, tarjota jotakin, että niinku houkutus sitä, niinku, että hei, saat jotain, mitä Jumala on sanonut. Kaikki, niinku, mikään synti ei koskaan tiedä. Kattokaa jotain vaikka, että ihminen vaikka juo viinaa, tiedätkö. Okei, kuskoo kunnolla sitä kuppia, tiedätkö.
eihän tässä ole mitään, minähän en siinä alkoholia käytä, en käyttänytkään, mutta ainoa mitä aikanaan ehtoollisviini juonut luterilaisessa kirkossa, se on ensimmäinen rukous, muistan rukous vaikuttamaan pelastamatta, että juo, niin aina sain tärinäkohtauksia ja viinat kautta mun käsille kuppiin vaan vähän se. Minähän en siis kannata mitään saatanan kuppeja, mikä on siis pirun kuppi, luterilainen ehto, joka ihmiset niin helvettiin, kun luterilaiset kaste ja ehtoollinen pelastaa, että se on häärä oppi, ja kannattaa erota kirkosta, niin sanotaan, että minäkin olen eronnut, että Jeesus vastaa uskontoa, ei tarvita, mutta kumminkin joku ihmiset, joka jälkeen dokaa, niin kuinka moni ihminen oikeasti tulisi hirveäksi juopoksi, kato, tiedätkö, sille, että saako ottaa hirveästi sitä kuppia, kato, niin kuin, että kerralla vaan ruvetaan vetämään jotain viskipulloa tai koskikarvapulloa tai häälyä, ei se kukaan sille ole juopoksi aikana. Ja se on vaikka kuulostaa mahdottomalta, että se toleranssi, tiedätkö. Niin kuin ihminenkin on viinaa, tiedätkö. Viinaa juo, ihminen viinaa. Ne juo viinaa. Ja pikkuhiljaa saattaa aika vähän sitä enemmän. Lopultakin ihan kauhean juoppua, mikään eri. Koko ajan isompi annoksia henkeä ja terveys. Se on se kuin synninkuva. Niin kuin koukuttaa. Niin kuin Raamatussa niin kuin riippuvainen niin kuin lähetyksestä, niin kuin Jumalan työhön ja muuta, että se niin kuin koukuttaa. Se on niin kuin alkoholin hyvä, kun on niin kuin synnistä, tiedätkö? Niin kuin koukuttaa sitä. Mitä enemmän ottaa, sitä enemmän pitää ottaa. Otetaan vaikka joku porno tai joku tämmönen. Ei missä ole paljon vaikeuksia, joku himottaa joku. Niin himottaa, eka niin sanottu jotain tavallista ja sitten pitäisi joku aikaa himoittaa sitten enemmän ja kovempaa pornoa. Ja muuta juttuja. Sitten mikään lopulta riitä. Sittenhän nämä kaikki perversioita siitä, että kun mikään ei katso, niin mikään ei tunnu missään. Ja sehän koko ajan pitää enempiä määriä, parempia määriä, erikoisempia määriä. Mikään ei kato riitä, tuo addiktio kato. Mikään ei riitä, mihinkään ei voi tyytyä, mikään normaali ei riitä. Samoin tällainen huumeekin, tiedäkö. Huumeet on hyvä esimerkki, tiedätkö. Eikä tätä vähän niinku jotain polttelee jotain kannabiksia, porukat polttelee tai mitä sitten poltteleekaan. Ja sitten ruvetaan vetää koukoja. Minä olen niitäkään onneksi, minä olen kiitos vetänyt. Mutta ruvetaan vetää kovempia aineita. Kovempia. Sitten henki lähtee, tiedäkö. Addiktio tulee kasvaa. Niinpä. Onko ajan addiktit vaan kasvaa. Sitten se mikä ei riitä. Ja huomattu, että se on sama juttu tässä niinku rikoksissakin, tekee rikoksia. Ja rikoksiakin tekee kovemmaksi. Rikokset tulee kovemmaksi, rikokset tulee aina vaan kovemmaksi. Ja se tulee kovempia rikoksia. Harvoin niinku aloittaa murhaa ja niinku suoraan. Sitten kai tähän väkivaltarikoksia ja muuta. Sitten sitten kävikin näin. No tiedä, se on niinku moni tiedä ihmisen mielestä oikea tie, mutta onko kuoleman tie. Mutta Jeesus on se tieto tuossa elämä. Yksi siellä on isän kautta tai minun kautta, niin Jeesus on sen kautta. Niinpä se on se pointti. Kun siinä näkee, että synti on niinku sellainen alakierre, kato. Se kun mäkeä alas, se koko ajan niinku pahenee. Aina kun tekee synnin, että se niinku koukuttaa. Ja syntihän lopulta vielä helvettiä sitten tuliarvoja palaamaan ikuisesti. Niinku liekeissä, kato. Helvettiä, se on niinku vankila ja sitten viimeinen tuomio ja sitten tekonsa mukaan. Ja kaikki pelastajat on tuonne uuniin tätä äärimmäisellä tavalla. Että vanhaan tulijärveen niin sanotusti. Ja tulijärve on paljon pahempi kuin helvettiä. Niin tulijärve on sitten se äärimmäinen tuomio, tiedäkö. Äärimmäinen tuomio, Suomessa on ihan kauhea. Tulijärvestä tulee semmoinen, semmoinen keho, mikä on optimoitu kärsimään. Se mikä siellä nähdään, että onko se mikä, se on kuin saatana lohikäärme, onko ihmiset ja kumma, niin kun ne saat hänen matonsa ei koskaan kuole. Siinä on kaikille evoluutioita, että evoluutio ei ole totta, että onko ihmiset joku matofriikki ja huutaa se helvetissä mongertaa tulijärvessä liekäs, kun sielu ja henkihän menee helvettiin, kun pelastaa tuo ihminen kuolee. Mutta minne, kun tulijärve on fyysinen paikka, niin jonnekinhän pitää ihmisiä silloin mennä. Eihän niin kuin tulijärve on fyysinen paikka, onko sitten saatana lohikäärme niistä matosta, että friikkinä sitten matorummi, matofriikkinä huutaa siellä, jos pystyisi huutamaan, tai huutaa kyllä varmaan, ja möngertää, niin kannattiko. Niin Jumalakin on se ainakin armollinen tietenkin ihmisille. Jumala on niin kuin armollinen se teki ihmisille, varmasti koska Jumala on rakkaus. Jumala ei pelkästään rakasta Jumalan rakkaus, Jumala haluaa antaa kaikille antaa tässä pelastuksen, tietenkin. Pitää ottaa vasta ne, jotka on pelastokanttaminen eteenpäin synnissä, eikä antaa saatanan houkutukselle mitään niin kuin valtaa. Koska saatanan tarvitsee niin hetkellisiä asioita. Kolme ristissä on vain saatanan maailman liha. Nämä houkutukset niin kuin, antaa niin kuin, jokaisen oma, jokaisen eri. Niin eikä koskaan niin lähteä se kelkkaan. Grauntissa joku lähtee se olemaan saatanan. Ristitty ei kannata saada saatanan, kun se on tuho. Synnin pakkaa kolme. Nämä on tuskaan sanoa, että nämä on syntiä kolmessa ristittykki, jos tekee tarpeeksi. Niin tämä tieto täällä Jumala voi tappaa ja ottaa taivaaseen. Tämä saatanan lihan tuomista varten. Sitten sanottiin pohti, että synnin kanssa leikillä, kun se on kapina Jumala. Syntiässä ei mitä, niistä itse tuntuu jopa kivaa. Vai se on saavina Jumala vastaan. Niin miettikää niitä oikeasti narkomanien tarvitsi. Miettikää huumemiekkien tarina, miettikää kaikkia perversioiden tarinoita. Miettikää, kun on pelannut elämässä, niin on muulla ja muuta varkaiden tarina, talousrikoksia. Ja muuta kaikki niin tosi syntiä valehtavaa. Aina niin on kovempaan suuntaan mennyt. Tiedättekö, onko se McCrone vai mikä kolmi, jos on lapsillakin psykopaatin kolme tunnusmerkkiä. Yökastelu, eläinten kiduttaminen ja tulipanojen sytyttäminen.
niin miettikääpä sitä. Se alkaa lapsenakin alkaa menee väärään suuntaan, väärään suuntaan. Sielläkin synti vie väärään suuntaan. Niin ottakaa ihmeessä Jeesus Kristus vastaan, jotka te pelastatte meidän Jeesus Kristussa eteenpäin, vastustaan syntiä, tiedätkö? Ja syntiä ei itsestään halua, että pitää joku mittari pitää. Mä ajattelin hyviä asioita, mä pelastan hyviin töihin. Niin kun tämä syntiä tätä itsessään, niin se vastustaa pirua kyllä. Mutta synnin vastustaminen on käytännössä katsoen sitä, että tekee niitä, mitä Jumala on käskenyt tehdä. Jumala kaikki houkutuksen niin kuin pakot ja vei jos escape. Että niin synnin vastustaminen on oikeasti sitä, kato. Se on sitä, että sä teet, mitä Jumala sanoo sun tekevä. Etkä me väärälle tielle, missä saatana maailman lihalla sanoo sun tekevä. Eli vakios, että ihminen teidän kutsutin kun perustaa vastustaa syntiä, se on väärin. Mä oon tehty niin kuin Jumalan tahtoa tekemään, rakasta lähemmästä niin kuin itseäsi, että toisella itse asiassa tehty, niin tekemään hyviä töitä itseä ja toisella niin kuin Jumalan tahtoa tuottaa kaikkea sitä rikkaasti naulitaan. Koska ristillähän se, että kaikki on sallittua, ei kun kaikki on laillista, mutta kaikki ei rakenna. Eli niin kuin, ei kun ristitä voi syödä vaikka nuoleen vaikka koiralustetta, mutta ei se mitään järkeä, kun on semmoisen halutaan, kun on synnissäkin. Just, että kun me on päästy niin hyvin töihin ja pelastumattomia ihmisiä pitää ottaa Jeesus vastaan. Minun ei lähde aika saman tien pelastua, kato. Minä eteenpäin, koska tänään on pelastuksen päivä, kato, niin kuin raamattuissa. Ei tiedä, kato, ei huomioon sitten yhtään mitään. Mä olin niin kuin se yksi raamatussa on se ukko, joka rakenti vaikka mitä, oli niin paljon tavaraa. Mä sanoin hölmöksi, kato, koska mitä seuraava päivänä, kato. Mesti oliko se helvetissä, niin kyllä se kuoli, niin kuin siellä otettiin, kato. Mitä hölyttäisi, kun saa niin kuin, kaikkea korona, niin kuin ruokaa ja tavaraa ja kaikkea aatteita ja rakennetta, että se henki lähtee. Kun raamattukin opettaa tosi viisasti, että mitä hyötyä saavuttaa maailmalla ja että se on, mitä antaa vasteeksi sielusta. Niin tavallaan synti ja kaikki muu, niin on sitten pelastunut tai pelastunut, pelastamatta ei ole vahvuinen, se on heikkoinen. Synti on heikko. Synti on kaikki, että saatana kova ja näin poispäin. Ja jesses, kova, pentagrammit heiluu ja jotenkin kova ja raju, se on heikko. Jos Jumala on voimamies, niin kuin sotamies, niin saatana on heikko. Saatana on kyllä vahva ihmisen vasta, mutta se on heikkoinen tie. Niin kuin epäonnistumisen tie. Niin kuin saatanakin oli alunperin Lucifer, joka kapinoi tätä Jumalaa vastaan, niin että hei, mä haluan Jumalan paikalle. Ja vaatii Jumala, niin se on kuulemma ottaa deathmatchi, Eli siis kaikki juopinen Jumala, se on saman tien ohje. Saatana on se, kun Lucifer haluaisi Jumalan paikalle. Eihän Jumala voi kukaan voittaa. Jumala, että kaikki voi kaikkilaista kaikki tietoa. Se on saman tien ohje sitten. Oli saman tien. Saatana. Lucifer tuli saatana. Niinpä. Jumalan kannalta lähtee haastamaan Jumalan kannalta leikkiä. Kuka ei synty? Minä en ole syntynyt. Minä arsikään syntynyt. Mutta jos omasta kokemuksesta mä pystyn puhumaan tietenkin ihmisille. Ja ymmärrys on enemmän omissa vaikeuksissa, mitä on ollut. Ja jos vaikka minkään asioiden kanssa. Niin se on, himoja ja muita ja kaikki elämässä ollut, että se epämääräisen juttu. Niin mä just sen haluan just tuottaa tätä asiantille selvästi, että se niin kuin kaikille niin kuin kertoo, niin kuin kokemusasiat on teidän elämässä. Synti ei kannata. Synti ei missään nimessä kannata, tiedätkö. Mutta Jeesus Kristus ottaa vapahtajana vastaan. Tiedätkö, ja minä elämäsi kuin eteenpäin. Minäkin otin Jeesuksen Kristuksen 2010 vuoden maaliskuussa vastaan. Mä sanoin, Herra Jeesus, hoida koko pelastusta kaikkea, mitä kuuluu. Vaikka se liittyykään, miten se menikään, mutta pelastaa mut aamen. Niin se on mä pelastus, se on niin selvä juttu. Mä en silloinkin yrittänyt, että se hirveästi yrittää tehdä kaikista teosta, kaikista epämääräisistä pelastua. Että jos mä teen näin, jos mä lopetan ton, jos mä teen ton syyn, niin lopetan. Mä pelastun tai jotain muuta kasteita ehtoollisia. Mutta vaikka mitä oppia. Mutta se on, että ei kyllä luottaa vaan Jeesuksen kato. Mä niin kuin koneen ääressä, kun pornosivua katsomassa, se on 2010 maaliskuussa. Mutta silloin mä tein, että ei nyt kyllä pitää pelastaa. Mä olin hyvä reaktio, John Rassin reaktio, ja se olisi vaattunut sen, mitä mä tehdään pelastaa. Mä sanoin, että tuottaa Jeesuksen. Mä Peter Rukman, joka on hyvä saarna, mä näin Peter Rukmanin, ja kirja Rukman alkoi sanoa sen untakin, että se Rukman sanoi, ei mitään uskoa ja katumuksia, luotaisi vaan Jeesukseen. Ja pitää luottaa sen unessa, kun maailma oli loppumassa. En ole siis mikään heltoiskaari tällaiseen velhonoita, mutta tarkoitan siis niin kuin Jumala voi käyttää uniakin. Unia, että ihan unessa, että Rukman. Totta kai katumusta Jumalan usko Herra Jeesus Kristus, mutta ei pitää uskoa eikä katumuksen, vaan niin kuin se on yksi, että käynyt Jumalalle, luulet, että Jeesus Kristus, hei, mä haluan helvetti, mä haluan synnyttää, mä haluan pelastua, Jeesus Kristus hoitaa, luulet, niin kuin henkilö, Jeesus on henkilö, kyllä se ymmärtää katoa. Totta kai tekin pelastusvattaja, jotka olette pelastuneita, eikö anteeksi hullut jutut, mutta sitä kanssa, niin jotka olette pelastamattomia, jottakai pelastusvattaja ristit, menkää eteenpäin, tiedätkö. Kaikkea niin pitää tämä syntyohjelma jotenkin hoitaa, jotenkin kohdata, jotenkin voittaa se. Kuka minäkin pelastuneiden, ne Jumalan tielle eteenpäin ja pelastamattomia tulossa, että Jeesus on kato ovi. Jota Jeesus on vastannut, niin hyvää pääsee. Jeesus on voitto, oli todellakin virheitä. Se kyllä kannattaa oikeasti. Siihen kannattaa kyllä luottaa, se on näin. Ja muistakaa, synti ei tule koskaan tyydyttä, oli pelastumaton tai pelastumato. Pelastumaton, koskaan tuttu, että se vaatii aina vaan lisää.
kurjempaa ja kurjempaa. Se on mikä synnin loppu, synnin palkka on kuolema. Niin kun näkin itse asiassa voi veitsi sinne death, mutta kirjalla on etanolla, ei kun mitä, että synnin palkka on kuolema, niin raamat, voi veitsi sinne death, mutta kistokkaan etanolla on saanut Israelissa olla, että synnin palkka on kuolema, vikunen on herra Jeesuksen lahja, niin on lahja, niin Jeesuksen kohdalla. Mitäkäs se menikään? Voi vetsä sinne ja kiihtokaa. Niin kuin Herran Jeesuksen kautta ikinä näin lahja. Niinpä. Että palkka mitä synnistä on kuolla, mutta lahja on Herran Jeesuksen Kristuksessa. Kato. Pelastus kato. Niinpä. Niinpä. Ja kiitos kun katsotte videoa. Hyvää pääsystä. Muistakaa virheet on voitto. Kato ei mikään se on. Se on virheet on voitto. Se on Valois Victoria. Kato. Kyllä todellakin, todellakin. Ottakaa pelastus vastaan. Tänään on pelastuksen päivä. Jokainen, joka huutaa Herran nimeä, pelastuu. Se on yksinkertainen pyyntö. Haluatteko te palaa ikuisesti helvetissä ja tulijärjestä, kun Jeesusta vastaa? Vai ristit? Haluatteko mennä enemmän pienenä saatanan seuraamiseen muiden kanssa? Vai haluatteko mennä Jeesusta ristissä eteenpäin? Menkää sen mukaan, mitä Jumala on sanonut. Ja niinpä. Kaikilla tuotaan käyttää. Joku menee hyvin, joku ei, niin älkää ikinä perissä. Mä oon harha opeille perissä, mikä oikeassa opissa. Ne vasta vaarallisia onkin, että pitää saada, kaikki mitä saadaan, että kuninsaikon raamattua vastaan pistää. Kieltäytykää siitä, minkä eteenpäin. Synnin kanssa ei ole leikkimässä, se on vakava juttu. Niinpä. Jeesus Kristus niin kuin, on Herra. Ja sen mukaan. Eikä se ole sillä, että Jeesus lyö, että perustuu Jumalan rangaista, kun Jumala kurittaa jokaista poikaa. Joo, kyllä on, mutta sen takia synti on paket, että Jumala niin kuin rankaisee kamaa. Se on naturaalinen seuraus, kun synti on kapina Jumalassa. Saatana seuraa, mä oon ihan niistä, mitä hyvää seuraa. Se on julma, niin kuin Egyptin orjus, kun Mooseksessa kirjassa, kun oli Israelin eri, se oli se työ, ja koko ajan piti orjatyötä, vaan se on koko ajan maailmasta. Mitä enemmän haluaisi palata Jumalan, sitä enemmän se vaatikot. Niinpä kaikkia tiilihommia, heinähommia, se on hirveetä. Niin Jeesus on lepo, niin Jeesus on niin kuin lepo, että Herrassa lepo, nauttikaa Herrassa lepo, niin kuin Herra, että synnintekijä, kun Veijos Ranskassa sanoo, niin synnintekijän tie, niin kuin siis, kun rikkojen tie, niin kuin se on vaikea. Ja ottakaa se helppo, alkaa elämä niin kuin veriisaa erittäin helppo, niin kuin vaikeaa. Eli synnin ei ole Jeesuksesta kyllä joka päivässä elämässäkin. Niinku ristit joo helvetti, mutta elämä on maapallista helvetti, jos tekee syntiä. Niinpä, niin pysykää kaikista houkutuksista erossa. Älkää Jumalasta sanottakaa rikkaasti kaikista asioista. Kun ihminen tekee syntiä, tulee tekemään, mitä anteeksi menee eteenpäin Herrassa, tiedäkää. Mä niinku Rocky Marshall, mä sit turpaa voi ottaa aika nyrkkeilyssä. Sitten tyrmätään Jersi Joula alkoi viimeisessä erissä, kato. Matsi, sillä tavalla, niin kuin, että pitää taistaa, pitää turpaa pitää ottaa, pitää antaa vielä kovempaa, kato. Uskossa näissä, että ei taistele lähetä ja voitto tulee, että minne ei yhtään senttiä. Kiitos, että kun oli hyvää pääsystä, kun virheet on voitto.